Tähän pitää lähteä kyllä ok. Ok. Ilman kanssa saat aina masentunut. Mä en ole koskaan. Mä rakastan elämää. Mä käyn kuntosalilla. Tiedätkö miten hyvä olo siitä tulee, kun joka päivä sä pääset sieltä. Liikunta on toinen asia, mikä on maailman ehkä tärkein minun mielestä. Liikunnasta tulee erittäin hyvä olo. Paras. Mut se ei poista sitä. Liikunta on parasta, mitä voi tehdä. Liikunta ei korvaa kaunista mukavaa naisseuraa. Mutta jos sulla voi olla molempaa. No. Molempi parempi. Se, että olette saman neliön sisällä, ei tarkoita, että sitä naisseuraa. No siellä se tää on naisseuraa. Haluan Monnin PT, arvostan tuota asennetta. Oho. Lol. Mitäs Darius, ootko liikkunut viime aikoina? Ollaanko vanha variskunta, vanha jatkuvaa piikittelyä toisille? Kuule, noiko, sä nyt kuulostat semmoiselta 15-vuotiaalta nulikalta, joka niinku on saanut äidiltä just luvan niinku käyttää tietokonetta niinku illalla ja... Mut tiedättekö, me ollaan eletty semmosessa niinku vittuilun maailmassa koko meidän nuoruus. Tää on niinku arkipäivää. Kahka paperi. Vet chegar Rio Grande do Sul, Paulo, de carro, de stick, tá no lugar. Chegata. Kira boşu. Lähtikö se 19.15? 45. Ootko ihan varma? Varmista nyt vaan, koska voi olla... Joku näyttää ainakin olevan 19.15. Mulla näyttää ainakin 19.15 olevan viimeinen. No 19.25, no. Lähetään. Meillä on vittu ne laukut siellä. Joo, Meillä ei oo... selkeä. Ei meillä olisi... Meillä on varttia aikaa vähän päälle. Miten niin? Kato, se on 2.40. Ja meillä on kuule tästä vielä melkein... Meillä on 50 minuuttia aikaa, Brady. Meillä on ne laukut siellä. Jos ne jumittaa tai muuta sinne vitu juttuun. Kyllä tässä kiire vielä tulee. Tiedätkö, kuin lähellä se on se meidän... No miten lähellä se on? Mä kysyn, tiedätkö sä? En tiedä itse asiassa. No tästä menee kävellen tommonen 8 minuuttia. Ei vaan kun vaan vituttaa, kun pitää... Niinku, ei voi mennä niinku... 50 minuuttiakin on tosi vähän aikaa mun mielestä. Mitä sä hyödyt? Istuuko sä tässä nyt 10 minuuttia enemmän vai menetkö sä valmiiksi jo sinne, että sä oot varmasti perillä? Ymmärrätkö? Eikö sitä voi mennä sinne istua, kun sä ei voit kuitenkin mennä sinne kohta? Mä sit odottelee sinne. Mennään. Koska minä tiedän, että sinulle tulee jotain, aina jotain matkaa.
Joko on kadotettu se puitti, millä saadaan reputtaa sitten eksytään.